Good morgonella! Tämä V-logi on tehty kaupallisessa yhteistyössä Valostoren kanssa. Aikaisemmin te olettekin nähnyt, kun laitetaan autoihin lisävaloja, mutta sieltä löytyy myös aika paljon muunlaista. Tämä on aika metkä juttu, nimittäin tätä mä oon kattonut pitkään. Tämmönen kätevä, monesti asentajilla näkee tämmösen. Eli tässä on magneetti, pääsetään menee niin auton pohjaan tai muuta. Ja aika näppärästi myös tähän otsalle. Tämä me otettiin katsomaan heti käyttö. Kohta näette, miten tää jytki. Mutta video alkaa tästä, nimittäin sukelluslamppu. Tätä mä oon halunnut todella pitkään, koska meidän edellinen sukelluslamppu, mitä me kesällä käytettiin, niin se oli tässä. Toisessa minikrippuussa ei sisällä semmoisia lamppuja, mitkä ei kestä vettä. 4,90 ostettiin tuolta jostakin urheilukaupasta ja ei hirveän hyvin enää pelitä tuota. Vähän ottanut vettä sisälle ja muuta. Niin viimeinkin saatu kunnollinen sukellusjytky ja se on tässä. Onko tässä joku 5600 lumenia? Eli ihan sikana. Ja no, tässä näet vähän mallia. Pum! Pum pum! Pum pum! Sokeutuu melkein, kun iskee tämmösen. Tätä me lähdetään testaamaan ensimmäiseksi. Katsotaan vähän, miten pitkälle näkyy, miten hyvin näkyy. Sen jälkeen me palataan ja katsotaan, mitä näistä löytyy. Ciao. Nyt ollaan sitten testipaikalla. Pikkasen on aikaa kulunut siitä edellisestä, mutta se ei haittaa. Nyt nämä GoPro on niinku lukittu, eli näiden niinku valotus on lukittu, niin ne näyttää näiden valojen tehoerot selkeästi. Ensimmäisenä voitaisiin testata suoraan alaspäin tuota valoa, että näkyisikö pohja. Täyvät ja tää on sitten se Valostoren sukelluslamppu. Ja näkyisikö pohja? Kyllä toi taitaa olla pohja. Tuossa aika tommonen mutaa pohjalta vaikuttaa. Siinä ei mitään oikein tekstuuri oo. Niin tuota, vaihdetaan lamppu. Joo, tää on Kiinasta tilattu lamppu, sukelluslamppu. Ja suuri ero mun mielestä tässä nyt, no tää valoteho nyt on varmaan ilmiselvä ero, mutta sen lisäksi on tää käyttöaika, eli tuossa on tuo paloaika. Mä en edes muista monta tuntia se oli, mutta tässä se on 19 minuuttia hyvällä checkällä, joten se aina sukelluksissa otti päähän, kun se aina loppui se virta keski. No katsotaan eka suoraan alaspäin. No niin. Ei oikein näe pohjaa. Siltä näkyy tuommoista niinku ruskeita vettä, mutta ei se oikein tässä pohja sieltä niinku kailota. Sitten nyt osoitetaan tonne koivuun, saareen, poispäin, koivuun, saareen. No, mulla oli junnuna sukelluslamppu silloin, kun kävin sukelluskurssi, mutta sen jälkeen mulla ei ole ollut. Mä oon tosi kovasti halunnut, koska täällä Suomen pimeissä ja tummissa vesissä, niin sitä ei niin kuin tarvitse. Nyt sitten mä tilasin tän Kiinasta tän lampu. Ja olin niin kuin pettynyt, koska se paloaika oli se ykkösjuttu, että 19 minuuttia ei se niin kuin riitä kunnon sukelluksessa. Mutta sitten, nyt kun tuli Valostoresta tää, niin nyt on tenkoa ja nyt riittää sitten pitkäksi ajaksi kanssa. Joten mä olen erittäin tyytyväinen tähän hommaan. Seuraavaksi mennään testaamaan vähän erilaisia juttuja. Siirrytään sitten sinne. Pakostikin pistää miettimään, että mitä on tämmöisessä keississä, mikä on näin niin kuin jykevä ja tämmönen niin kuin vimpan päälle oleva keissi. En kerro. Mä kerron aika mitä tässä toisessa. Otsalamppu. Tää on vähän niinku tuota, mä kuvittelisin, että on niin kuin suunnistajille tarkoitettu. Myös tietenkin muille liikkujille. Siihen menee tän kokoinen toi akku. Sitten on semmonen niinku setti, millä tän saa niinku selkää. Esimerkiksi sinne pääsee juoksemaan hyvin. Ja vaikka täällä oikeasti on valoisaa, niin silti tää niinku aika niinku selkeästi näkyy tää homma. Mutta koska aina maksimit, niin tästä toisesta keissistä löytyy sitten koko homman kraalin malja. Niin tässä otsalampussa on jerkkuu enemmän kuin meissä edellisen auton pitkissä. Jos oikeasti haluaa näkyä ja tulla nähdyksi, niin täällä se onnistuu. Nyt mennään ulos vertaamaan näitä otsalamppuja näihin auton valoihin. Ja sen jälkeen mennään tuulastaa tällä lampulla.
Nimittäin tuulastuksen normaalisti tarvittiin ihan sika iso semmonen niinku heitin. Meilläkin oli, kun mä olin junnu, niin se oli niinku tän kokoinen semmonen, ja autoakku tarvittiin sinne. Nyt on akku tän kokoinen ja tän kokoisesta valosta niin tullut niinku tän kokoinen. Niin tässä on ihan mielettömästi enemmän löylyä kuin siinä, mikä meillä silloin oli. Tähän mikini vehkeet kantoi, niin mennään testaamaan. LED-paneeli pois käytöstä, niin sitten voitte vertailla, ja kamera-asetukset pidetään koko ajan samoina, niin ei ole mitään vilua. Nyt lähtee eka. No niin, nyt tää pieni otsalamppu ja se näyttää tämän verran. Ja sitten iso lähtee pois, pieni. Pieni, iso. Ihan selkeä ero. Siis tähän on paljon kirkkaampi tää iso ja tosi iso laakee. Tähän lähelle näyttää paljon tiukemmin. No niin, nyt on pitkät päällä. Mä sanoisin, että tää on kyllä aika paljon tiukempi. Tämän testin tulos oli kyllä aika selkeä. Autopalot jää aivan kakkoseksi. Onneksi siis tuli laitettua, tai siis Kaitsu laittoi tuon lisää paneelin tuohon auton keulille. Muuten meissä jäi sitä otsalappu päässä tuota ikkunasta ulkona vaan. Mutta seuraavaksi lähdetään tuulasta. Nyt oli lähellä jumaliste. Iso lahja. Ai että. Ensimmäinen kunnon yritys. Ja varsinkin ehkä tuolla kaislikon toisessa puolessa, niin siellä luulisi olevan kyllä. Nyt oli hauki, jumalisti. Oli lähellä. Ota vähän pakkia. Tuossa kohti se hauki ei yleensä lähde hirveän kauan. Se on jossakin siinä sinun luona. Saatiin saalista. Haaki! Nyt se pitää teilata äkisti. Ei ollut turha reissu. Tommonen siitä sitten tuli. Aikamoinen etsiminen meillä oli. Paljonko me nyt tuolla oli? Joku puoli tuntia tuolla. Sikaa kaukana, niin 45 minsaa ja nyt me ollaan tuota lähtöpaikasta 20 metriä. Se on ihan ruokakala. Kyllä siitä ateriassa. Tää peilokeli tämmönen. Toivottavasti tykkäsit. Me lähdetään nyt kokkaille toi hauki. Millä tavalla tehdään? Pannulla. Aika hyvää muuta. Pannulla ja pikkasen tuota ruisjauhoja. Paljon voita. Joo, tää vlogi oli tämmönen. Nyt me lähdetään syömään toi hauki. Nähdään seuraavassa. Morjens!